Tervetuloa Rauli Virtanen meidän YK-liiton kestävän kehityksen kurssille. Ja kiitos paljon, että olet antanut kuvia, upeita kuvia meille käyttöön. Kiitoksia. Nyt on myös kiva kuulla sulta vähän niin kuin taustatietoja ja tarinoita näistä kuvista ja siitä, että mistä kaikkialta maailmaa näitä oikein olet ottanut. Tässä näistä kuvista ylivoimaisesti eniten kysymyksiä mulla heräsi niin kuin yhdestä tietystä kuvasta. Ja se on tämä Market-nimellä lähetetty kuva. Kerrotko vähän, että mitä tässä oikein tapahtuu? No joo, se on tori Namibiassa, eli siinä on yksi perhe. Perhe myy sitten heidän valmistamiaan koreja ja hattuja ja ovat asetelleet ne tosi nätisti sinne kylätien varteen ja pysähdyin ottamaan sen. Ja taustalla Namibian kaunis luonto ja kaunis taivas. Namibia on yksi mun suosikki maista Afrikasta ja tietysti suomalaisille läheinen. Olin siellä jo silloin, kun Etelä-Afrikka oli siellä harrasti apartheid-politiikkaa ja oli Etelä-Afrikka, Lounais-Afrikka. Ja Namibiahan tunnetaan myös siitä, että meillä oli siellä lähetyssaarnaajat Martti Rautanen ja viimeksi tuli Martti Ahtisaari. Ja Windhoekissa meillä on Ahtisaari koulu ja muuta. Eli hyvin hieno maa ja hyvin afrikkalainen niin kuin kehittynyt maa mun mielestä monessakin mielessä ja muuta. Et suositeltava myös matkailukohteena. Onko tästä kuvaustilanteesta jäänyt jotain erityistä mieleen? No tietysti nämä ihmiset olivat hieman hämmästyneitä siitä, mutta että niin kuin kuvasta näkyy, poseerasivat luonnollisesti ja muuta tietysti ihmettelivät, että mikä tässä vierasta ihmetyttää tai muuta, mutta kerroin, että on kauniisti aseteltu tämmöistä toria, pikkutoria markkinaa, en ole nähnyt. Eli siinä on perhe hankkii elantoaan tällä Kyllä, tavalla. Kyllä, nimenomaan tämä on se että hyvin tyypillinen tavallaan näkymä Afrikassa ja monissa kehitysmaissa se, että tien varressa sitten myydään yhtä ja toista pieniäkin asioita kierrätyksestä saatuja tavaroita ja niin edelleen. Ja tässä tapauksessa niin kuin hienoja upeita käsityitä. No, sä oot kiertänyt todella paljon maailmaa, oikeastaan kaikki maat ilmeisesti on käyty läpi ja oot nähnyt kriisejä ja sotaa ja verilöylyjä ja surua ja pelkoa. Ikäviä asioita näkyy myös kuvissa, mutta hyvin paljon myös niin kuin iloa ja toivoa ja erilaisia tunteita. Niin millainen kuva sua itseä koskettaa? No sekä että tietysti surulliset kuvat, jos lähdetään niistä ja palataan sitten myöhemmin niihin iloisiin, onnellisiin kuviin, niin aina se ihmishenkien menetys ja loukkaantumiset, pakolaisuus ja niin edelleen tässä kuvassa, niin mä olin vuoden 2006 Etelä-Libanonin sodan tiimellyksessä. Siellä kuvasin hautajaisia Shrifan pikkukylässä, muuten paikka, jonka lähellä Suomen UNIFIL-joukoilla oli aikoinaan tukikohta. Ja tässä on meneillään hautajaiset ja siellä tapasin sitten ja kuvasin näitä surevia vaimoja ja äitejä ja leskiä, jotka olivat sitten menettäneet poikansa ja miehensä siinä sodassa. Ja Libanonhan tulee olemaan jälleen kerran vielä pitkään otsikoissa meillä ja on kovia kokenut maa Lähi-idässä. 70-luvun puolivälissä alkoi sisällissota, joka kesti 15 vuotta. Palestiinalaisten tulo Libanoniin Jordanian mustan syyskuun jälkeen aiheutti siellä niin kuin valtatasapainossa niin kuin selvää liikehdintää ja maan korruptiotilanne tuli esiin tässä Beirutin sataman räjähdyksessä. Syyria, Israel ovat myös puuttuneet kovin otteen Libanonin asioihin ja nyt pitää jälleen muistaa se, että Libanonissa on yli 1 miljoona Syyrian pakolaista, joka on pienelle maalle niin kuin aikamoinen taakka. Eli siinäkin mielessä on hyvä ja kannatettava, että Suomi ja monet muut kansainvälisessä yhteisössä niin kuin rikkaammat maat osallistuvat sitten Libanonin auttamiseen tälläkin hetkellä, mutta se
tulevaisuus ei tällä hetkellä näytä kovin hyvältä siellä. Että pelkään, että mennään kohti uutta katastrofia. Toivottavasti se sisällissota ei enää siellä niin toteudu. Mm. Mutta surun hetkiä on koettu siellä monia kyllä. Kyllä. Mutta tässä taas sitten oli seuraava kuva. Vastapainoksi oli tämmöinen kuva, jossa taitaa olla ilon hetki. Joo, kyllä. Niin kuin tosiaan, vaikka olen raportoinut konflikteista ja kriiseistä, sodista ja katastrofeista, niin aika paljon olen myös saanut sitten todistaa iloisia kansanjuhlia ja onnellisia hetkiä ja hienoja maisemia, tavata tavallisia hienoja upeita ihmisiä. Ja tietysti hautajaisten vastapainoksi tulee usein mieleen, jos ei syntymät, niin sitten häät, niin kuin tässä. Olimme Marokon maaseudulla, teimme dokumenttia suomalaisen tutkijan Edward Westermarkin ja hänestä, joka Westermark käytti hyvin paljon aikaansa Marokossa. Hän tutustui siellä muun muassa marokkolaisen maaseutuyhteiskunnan häätapoihin ja juuri sen takia sitten kyselimme, että missä täällä on häitä, jotta saimme kuvitettua sen Edward Westermarkin profiiliin sopivan kuvituksen siihen ja hyvin ja mikä on tyypillistä, niin minne tahansa niin kuin häihin yleensä menemme tai menemme sille paikalle, niin usein meidät kutsutaan mukaan niin kuin ilonpitoon ja kuvaaminen. En muista yhtään kertaa, että olisi häirinnyt ketään. Ja joskus jopa meikäläistäkin on pyydetty sitten ja tanssimaan morsiamen kanssa ja kaikkea tämmöistä hauskaa. Että usein tulee mieleen, että jos Suomeen saapuisi kuvausryhmä Marokossa tai muualta, niin kun olisi suomalaisiin häihin kuvaamaan, että mikä se meidän vastaanotto sitten siellä niin kun olisi, se katsottaisi aika pitkään varmaan. Tässä on afgaanipakolaisista kuva on tammikuulta 80, eli yli 40 vuotta sitten, jolloin tämä Afganistanin pitkä tragedia niin kuin alkoi. Ja kuva on sieltä Pakistanin Afganistanin välisiltä vuorilta ihan ensimmäisiä pakolaisia, jotka tulivat. Ja sen jälkeen heitä on tullut siis miljoonia ensiksi Pakistanin aluksi ja Iraniin. Ja myöhemmin sitten muualle maailmaan, ja tämä ongelma, joka välillä maailmalta unohtuu riippuen siitä, että kuka siellä sotii, onko siellä Yhdysvallat vai Taliban vai Neuvostoliitto ja niin edelleen, niin sen mukaan sitten mennään otsikoissa tai silloin, niin kauan kuin siellä on suomalaisia rauhanturvaajia, niin onneksi suomalainen media joskus käy tekemässä juttua Afganistanissa ja muistuttaa, että tämmöinen maa on olemassa, mutta valittavan vähän meillä esimerkiksi tiedetään Hazaroista, joka on niin kuin Afganistanin vainotuin kansanosa ja muuta, joista Suomessakin suurin osa turvapaikanhakijoista on kuuluvat näihin Hazaroihin ja niin edelleen. Eli Afganistan, me emme vieläkään täysin ymmärrä niin kuin sen kohtaloa, ei meillä ole riittävästi niin kuin tietoa siitä ja mistä eri syistä niin kuin sitten paljolti ulkovaltojenkin toimesta Afganistan syöstiin tämmöiseen väkivallan kierteeseen, josta nyt ei näytä tulevan valitettavasti niin kuin loppua. Kurdit tietysti toinen, sanotaan, että suurin kansa maailmassa ilman omaa valtiota palestiinalaisilla. Semmoinen pyrkimys on ja palestiinalaisia on myös miljoonia niin kuin eri puolilla maailmaa ja olen heitäkin tavannut, mutta tuo kurdien kohtalo on tietysti järkyttänyt mua aika paljon. Olin seuraamassa juuri kun Saddam Husseinin joukot ajoivat sitten kurdit sinne lumisille vuorille ja maasta pois silloin Persialahden sodan jälkimainingeissa, että kurdithan sanovat, heillä ei ole muita ystäviä kuin vuoret ja muuta. Eli kurdikysymys tulee hiertämään myös Lähi-idän politiikkaa vielä pitkään, uskoisin. Sitten siirrytään koulutusteemaan, eli olet varmasti nähnyt maailmalla kouluja monissa eri olosuhteissa, minkälaisia koskettavia kokemuksia tästä on jäänyt? No, ne on kahdenlaisia. On
niin kuin sykähdyttäviä, riemastuttavia kokemuksia mennä kouluun. Ja jälleen kerran vähän niin kuin kerroin tuossa, että kun mennään häihin, niin yleensä Suomessa hyvä tapa on se, että pyydetään se lupa kouluun menosta ja sitten jokaisen lapsen vanhemmalta saadaan lupa kuvauksiin. Ja valitettavasti me emme ole ihan käytännönkin syystä aina noudattaneet sitten ne kuvaajat näitä. Että on mahdotonta, niin kuin sanoa, afrikkalaisessa koulussa sitten lapselle, että voitko mennä 20 kilometrin päässä olevan sukulaisesi luo pyytämään luvan, ja sukulainen ei välttämättä osaa edes kirjoittaa tai muuta. Et siellä sitten se opettajan auktoriteetti ja opettajan suostumus on ollut meille se lupa. Mutta mikä siinä on, niin kun on se, että aina lapset ovat olleet niin kun iloisia, kun sinne saapuu ulkomaalainen, vähän niin kuin joku sirkuseläin tulee paikalle ja et siinä mielessä mä oon kokenut, että se on heille semmoinen ilon hetki ja itse on sitten siellä muutaman sanan yrittänyt opettaa heille samalla englantia tai kyselläkin nämä Now I Know My ABC ja muut värssyt siellä, niin ne on niin kuin myös että siinä antaa ja saa niin kuin itselle niin kuin semmoisia hienoja kokemuksia. Surullista on tietysti se, että kun on käynyt esimerkiksi Etelä-Sudanissa ja monessa muussa Nepalissa ja kouluissa, syrjäkylän kouluissa, joissa suurin piirtein kivipaadet ovat istuimia ja pöytiä ja kouluvälineet ovat mitä ovat, ei ole vihkoja eikä kyniä ja liitutaulu jossakin siellä. Ja sitten konfliktien aikana Etelä-Sudan on hyvä esimerkki siitä, että lapset eivät uskalla mennä kouluun. Opettajat ovat kenties lähteneet kylästä pois, kaupungista pois, lähteneet pakolaisina pois ja muuta. Niin se opetus niin kuin kärsii siinä ja ehkä sillä lailla sydäntä riipaisevaa on, että kun näkee sen potentiaalin näissä lapsissa ja muuta, niin tietää, että äärimmäisen pienet mahdollisuudet heillä on selvitä mihinkään pääkaupungin seuraavalle asteelle tai puhumattakaan yliopistosta tai jotain muuta. Eli hirveästi semmoista hukkaan heitettyä potentiaalia, mutta että koulutushan on kaiken A ja O ja niin kuin varsinkin tyttöjen koulutus, joka sitten heijastuu myöhemmin sit siihen perhesuunnitteluun ja kaikkeen muuhun, niin mun mielestä se on ihan se oikea sektori, johon kansainvälisen yhteisön pitää niin kuin panostaa. Että kaikki lähtee koulutuksesta, että se on niin kuin parasta kehitysyhteistyötä mun mielestä, ja siellä se toivo on kyllä sitten ja muuta. Mites kun oot maailmaa tosiaan paljon kiertänyt, niin onko joku kolkka vielä, että mistä haluaisit käydä jonkun kuvan ottamassa? No niitä on tietysti paljon, ja lähinnä mua kiinnostaa nyt, kun mä oon käynyt noita arkistoja niin läpi tämän koronan takia, enkä ole päässyt ja viisasti olen pysynyt pois niin kuin ulkomaan matkolta, niin seurata, käydä katsomassa paikkoja ja ihmisiä, jos niitä ihmisiä, jotka vielä ovat niin kuin hengissä, että mitä heille on tapahtunut 40 vuoden jälkeen ja mikä on niin kuin muuttunut. Ja näistä asioistahan niin kuin uutiset pääosaltaan niin kuin valitettavasti kertovat hyvin paljon kielteistä ja negatiivista ja murheellista ja surullista, mutta tässä on kuva Etiopiasta, etiopialaiselta kaivolta, ja tämä liittyy veteen ja sitten suomalaiseen kehitysyhteistyöhön. Eli meidän vesiprojektit Etiopiassa, Suomen vesiprojektit, ovat ihan kansainvälisesti niin kuin tunnustetusti olleet hyviä ja onnistuneita ja muuta. Ja oli todella niin kuin ilo käydä siellä usealla kaivolla suomalaisen maassa vuosikymmeniä asuneen asiantuntijan kanssa ja seurata sitä, että miten tärkeä se vesi on, ja vedestä on valitettavasti samalla tullut sit myös monien niin kuin konfliktien juurisyy ja semmoinen, joka voi aiheuttaa vielä suuriakin konflikteja, puhutaan sitten joko Lähi-idästä tai jopa Niilistä ja niin edelleen, niin se on sitten se toinen puoli, mutta puhdas vesi on tietysti tärkein osa sitä terveyttä ja,
ja muuta suomalaisia kaivoja on rakennettu tuota lähelle kyliä Afrikassa, muun muassa jälleen Etiopiassa kävin seuraamassa yhtä projektia, joka yhtenä konkreettisena tuloksena on se, että aikaisemmin kylän naiset kantoivat koko päivän, läksivät aamulla kaivolle, joka oli ehkä 10 kilometrin päässä, ehkä kauempana, ja kantoivat sieltä, palasivat illalla kotiinsa. Ja nyt kun se kaivo on siinä kylän liepeillä, niin tuota siihen kantomatkaan menee vähemmän aikaa ja silloin heillä on enemmän aikaa olla sitten kotona ja toivottavasti pääsevät myös työhön, mutta tämä on se seuraava askel, että se aika ei mene siellä vettä kantaessa, vaan ollaan kotona lasten kanssa ja muuta. Ja tietysti siellä humoristisesti voi todeta, että jotkut miehet valittivat mulle, että nyt ne vaimot on koko päivän kotona, kun tämä kaivo on aivan liian lähellä ja muuta, että se oli tämmöinen miesnäkökulma, mutta kyllä hekin olivat tyytyväisiä, että sitä puhdasta vettä on sitten riittävästi ja muuta. Tässä on viimeisenä kuvana esillä vielä tällaiset kaverukset, vai onko ne kaveruksia? Joo, tämä kuva on Ecuadorista, Amazonian alueelta, joka Amazonian alue on mulle hyvin, hyvin rakas ja olen sen tulevaisuudesta huolestunut, olin siellä jo 70-luvun alussa, 71 rahtilla, jokilaivalla matkustin sitten koko 3 viikkoa koko joen sieltä Atlantin rannikolta Belemistä aina Kolumbiaan asti ja olen vieraillut monta kertaa sitten, pari kertaa tuolla Ecuadorin Amazonaksella, jossa toinen suomalainen tutkimusmatkailija Rafael Karsten aikoinaan tutki hiivaro heimoa siellä ja tämä on Suar, heimon tyttö sitten. Hänen isänsä Santiago on mun hyvä ystävä, jonka kodissa me sitten yövyimme siellä ja seurasimme tätä ihanaa elämää, jota he viettivät siinä ympäristössä, jossa he silloin asuivat, mutta valitettavasti ei kovinkaan kaukana tuosta paikasta, muutama 100 kilometriä, niin sitten jo öljy-yhtiöt ovat siellä poraamassa ja saastuttamassa sitä luontoa. Eli alkuperäiskansat on mulle hyvin, hyvin läheisiä. Osittain johtuu jo pikkupoikana kiinnostuksesta alkuperäiskansoihin enemmänkin niin kuin seikkailukirjojen, seikkailuromaanien jälkeen, mutta myöhemmin on tehnyt sitten dokumenttisarjaa Kolumbuksen jalanjäljillä, vaikka ei Kolumbus Amerikkoja löytänytkään varsinaisesti, mutta kaikesta siitä, että mitä on tapahtunut sitten yli 500 vuoden aikana näille alkuperäiskansa, niille kulttuureille ja muuta. Tämä Ecuadorin käynti oli hyvin, hyvin mieleenpainuva ja muuta, että ystävällisiä ihmisiä upean luonnon keskellä siellä ja muuta, että näitä asioita pitää kyllä vaalia. Hyvä. Kiitos, Rauli Virtanen. Kiitoksia.